Saa vedätä. Joo, kiitos. Kiitos kyllä. Data Gaggsin. Koska olen Helenin puolen pelannut jo läpi. Mutta se tulee tässä nyt kohta seuraavaksi kuitenkin, joten what in the fuck is going on? Me ei olla selvitetty edes viimeistä keissiä ja taas sarjamurhaaja. Ja sitten sä väität, että se on hirviö. No ei se ollu. Millä tavalla se oli hirviö? Voiko joku selittää mulle, että kuka näki siinä hirviön? Se oli lyhyt mies, joka oli kyykyssä ja sillä oli sakset. What a monster. Ja joka tapauksessa mikä ihmeen massamurha. Niin kun, se oli fucking 2 kuollutta vartijaa. Mä en tiedä, että riittääkö se niin kun täyttävän massamurhan merkit, mutta okei. Tervehdys, miten menee? No mites tässä, Super Thunderblade? Mites itselläsi ja tervetuloa vaan tänne sekoilun pariin. Mä oon herpannut ja derpannut puolelta toiselle ja pelaan tätä peliä nyt jo toiseen kertaan läpi, koska kaikki meni vituiksi. I am assistant inspector. Alright, you are assistant inspector. He's just being stubborn. I heard that teach. Anyway, fucking goddamn piece of fucking mikä vitun botti. Jumalauta. You know what? Anteeksi. Ihan sekunti. Mä teen asian. Joka... Fuck you, botti. Ja sitten Noi. No niin, Jimmy, sä saat poistaa noita botteja sitä mukaan, kun niitä tulee. Siellä on joku vaihtoehto ilmeisesti, mitä sä voit klikata ihmisten kohdalla, että sä voit hävittää ne sieltä. Älä hävitä tavallisia katsojia, hävitä botteja sitten, jos ne lähettää noita paskalinkkejä uudelleen. Hetkinen. Okei, mä oon takaisin pelissä. Mä en itsekään enää tiennyt, mitä mä tein. Kuka mä oon tällä hetkellä? Kenen mä pelaan? What am I doing here? What the fuck is this place? Tonne mun ei tarvi mennä. Tonneko mun piti mennä? Joo. Kyllä. University Research Building. Moikka Helena, miten menee? Ei ollakaan tavattu vähän aikaa. Aloittelin juuri Mark of Cry the PS2, todella mukavan oloinen peli. Mä en ole itse asiassa koskaan kuullutkaan tuollaisesta pelistä. Millainen peli se on? Hävitä minut. Ei! Ikinä! Sulla on liian hyvä usernamme hävitettäväksi. Millainen on Mark of Cry? Nimikään ei ole tuttu. Ja mä kun luulin olevani kovakin nörtti. Ilmeisesti mä en ole. Nyt mä olen pettymys kaikille mun perheenjäsenille ja mun täytyy muuttaa Afrikkaan. Koska sellainen järjestelmä meidän perheessä on. Ei vittu. Meidät lähetetään Afrikkaan. Siinä on paljon sukulaisia. Menepäs etsimään Rickiä. Selvä. Minä menen etsimään Rickiä. Jep. I know, god damn it, Jennifer. Anyway, I'll go to the library and see Mr. Sullivan. No niin hyvä. Nyt mä voin pelata Helenille, ja mä voin mennä vetään herra Sullivan ja dunkku. Eiku siis, miksi mä menisin lyömään sitä? Siis mä voin mennä etsiä siltä sen jutun, mikä sille lähetettiin, ja mun ei tarvii enää mennä sen papan työ, koska se pappa jää asioiden alle ja pappa kuolee.
Papa Ute. Saat sen vähän rusketuksi, jos muutat Afrikkaan. Well, that's true. Siinä on puoleensa. Toimintaseikkailu mättöpeli, jossa on Disney-leffan näköinen art style, mutta verinen. Wow! Kuulostaa jännältä. Mun täytyy tsekata tuo sitten, kun mä lopettelen. Kuulostaa aika excitementilta. Tota noin. Kannattaisko mun nyt mennä tonne? Tänne. Nolan on varmaan tullut takaisin. Mun ei enää tarvi puhua sille kameramiehelle. Jos mä olisin tehnyt nää toisinpäin, niin se kameramies olisi ollut tää mua vastas. Mutta nyt ei ollut! Nyt mä en lähetä sua enää sinne sen papan työ, koska... Älä lopeta koskaan! Mä arvostan sitä, että sä jaksat katsella tätä Super Crazy Insanity 1000. Mutta kyllä, minun on lopetettava joskus. Mut hei, mulla on striimi viikko. Mä striimaan vielä huomennakin. Ja yli huomenna mä striimaan 5 päivää putkeen. Wow! It's crazy, man. It's crazy. Is there anything I can do? Actually, yes, there is. Sitten nää puhuu tosta Rikistä hetken aikaa silleen, että joo, Rikki on semmonen kellotorniheppu. Ja se on tota butlerin asia. Voi vittu, mikä se nuo? Palvelija. Se on palvelijana ollut siellä kellotornissa. Ja sitten se vaan niinku oli siellä ja tota... Sitten se on nyt semmonen patsas. Kai. Oikeastaan mä en tiedä, koska... Mä olen Jennifer ja... Mun nenäni on 7 metriä pitkä. Mutta kun se ei ole sillä, se on oikeesti sillä kirjastosedällä. Ja sitten kun mä menen sitä sieltä kirjastosedältä hakemaan... Itse asiassa mä en tiedä, että mitä tapahtuu, jos sen patsaan löytää uudelleen. Ja toisekseen, mä en ymmärrä, että minkä takia tässä niinku kaikki asiat, mitä tapahtuu, niin tuntuu olevan sen patsaan ympärillä. Kun se patsas ei ollut mikään juttu siinä ensimmäisessä pelissä, sitä ei koskaan mainittu, sitä ei koskaan näytetty, mutta nyt se on yhtäkkiä tässä, että se on iso juttu, ja sitten kaikki on niinku after the fucking patsas. No. Mä en niinku, mulle ei niinku oikein aukee, että mikä tää patsas homma on. Mä oon pelannut tän pelin nyt 2 kertaa läpitte. Mä pelaan tätä nyt 3. kertaa läpi. Ja mä en vieläkään tiedä, että mikä se fucking patsas juttu on. Se on niinku ihan täysin... What the fuck? Peli. Älä nyt kaadu. Voisiko toimia, please? Kiitos. Hetken jo pelkäsin. Skenaario 2. Edward. Edward! What? Ai, mä pelaan Helenille. Mikä takia sen skenaarion nimi oli? What the fucking fuck? Mitä sulla menee? Onko herra Sullivan täällä? Kyllä. Kyllä on. Hän on pääkirjastohemmon huoneessa. Kiitos, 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 kiitos. Head librarian. Mikä niinku on librarian? Mulla tulee, siis mä niinku tiedän kirjastot eteen nämä... Saksikäsi Edward. Kyllä. Hei, kato, siinähän Edward onkin. Morjesta. Miten menee? Siinäs luet. Well, if it isn't Edward, what are you doing here? Hotellilla oli tylsä. Vai niin? Fitu teini. Onpas äänikäs kello, tää teidän kirjastos. Mä en nauttisi tällä lukemisesta. Kirjaston hoitaja olisi oikein... Aivan! Kyllä, kiitos. Kiitos, Thunder. Tuo auttoi mun elämääni niin paljon. Voi suomen kieli, miksi on niin vaikee? Lukuhuone. Joo, ei sinne nyt mennä. On muuten aika fancy kirjasto ihan näin by the way. Tää on kovin vähän hyllyjä, mutta tää on ihan saatanan iso laitos. Siis kun te näitte sen kirjastotilan tuossa äsken, kun mä kävin siellä Edwardin tykönä. Niin, mä oon nyt tää pääkirjastohoitaja huoneessa katselemassa tuota jätkää, joka jäpittää ihan vitusti. Se vaan niinku seisoo asennon. Se vaan on silleen niinku... Sen to... Lepo vaan, hyvä herra.
Hei Helen! No, siitä on aikaa, eikö olekin herra Sullivan? Oh, minä kuulin, mitä sinulle tapahtui. Kuinka hirvittävää. Niin. Miten niin mulle tapahtui? Se tapahtui Jenniferille. Senkin kiittämätön paska, jolla on tuo himeen linnun kaka läikää otsassa, niin kuin tällään. Kukas tämä venäläinen heppu nyt olikaan? Kyllä, mä tiedän poliittiset henkilöt. By the way, herra Sullivan. Niin, olen kuullut. Mistä en mä edes ehtinyt sanoa? Onko jotain, jota halusit tutkia? Siinä on avain lukuhuoneeseen, jota voit käyttää kaikkia referenssimateriaaleja niin paljon kuin haluat. Haluaisitko muuten nähdä Nesco-koelmani? Se on tuossa hyllyssä. Hui vitsi, muuten on pelattava näköinen maski. Yllätyin. En ole nähnyt sitä aikaisemmin. Mitä nää puhuu? Aha, se patsas! Joo, okei. Selvä. Mä tuun hakemaan sen patsaa myöhemmin. Siis tää patsas on nyt joku juttu. Mä oon sen perästä, mutta mä en... I don't fucking know. Miten tätä peliä ohjataan? En mä tiedä. Siis, jos sä kysyt ihan tosissas, niin... mä käytän nuolinäppejä mieten hiiren kuljettamiseen. Ja sitten Zetaa, joka esittää mun X-näppäintäni, niin mä käytän valitsemisen. Tää on mun inventori tää ylhäällä, mutta mulla ei oo mitään shittiä mukana, kun mä käytin äskeisen avaimen pois. Ei kirjoja tarvita kirjastossa, niin. Vois olla vain niinku elokuvahuone. Hei, taas tää hyvä musiikki. Jee. Miten jos se onkin täytetty vauvan pää? Oh my god! Mutka nähdään harvinaiset amiiboni. Hei, ei tää oo Setserin striimi. Padumtsch. Täällä on kaikki arvokkaat tiedot. Kyllä. Minä haluan ne kaikki. Kaikki amiibot, ei kun siis kaikki tiedot. Tää varmaan pystyy pelaamaan PlayStationin hiiri. Oh my god, onko PlayStationi on ollut hiiri? Minkä takia mä saan tietää kaikista nörtihtävistä asioista juuri nyt, joista mä en koskaan aikaisemmin tiennyt? Tämä on niinkun the stream of revelations for me. Mitäs täällä on? Tässä on kirja, jonka olen halunnut lukea jo pitkän aikaa, mutta tämä ei ole oikea aika sille. Se on tuo Catcher in the Rye, en mä tiedä mitä se oikeesti. Se oli vaan semmonen kirjan nimi, mikä mulle tuli yhtäkkiä mieleen. Täällä on... Wait, what? Tässä on Englantiin liittyvä kirja. Tällä kirjastolla on kokonainen hylly Englantiin liittyvää kirjallisuutta. I see. Mitäs muuta teillä täällä? Mä en ihan oikeesti tiennyt, että PlayStationissa oli hiiri. Vähän crazy. Se ei näyttäisi olevan tällä alueella. In this particular area. Voinko sä katsoa, mitä tässä hyllyssä? Ei. Sä et edes aio katsoa, että onko sitä tässä hyllyssä. Vaan niinku katsot yhtä kirjaa ja oot silleen, nope, ei oo tää. Okei. Okay. Tipu. Lords of Northern England, this is it! Hui. Hei, mitä sulla menee? Anteeksi, mutta kirjasto suljetaan. Okei. Mä olisin niin halunnut vielä lukea tätä, mutta... Kai mä sitten vaan... Miksi sä vaan lainaa sitä? Me kotis lukee sitä. Olen löytänyt vihjeen saksimiehestä. Minun täytyy silti saada patsas. Siis, fucking patsas! I don't even know, man. Tällainen. Okei, mä en voi klikata tuota tai tää peli menee vituiksi, mutta mä katson sen myöhemmin samalla kun mä katsoin sen Pleikkari 2 pelin. PS2 oli myös hiiri. Okei. That is interesting. Mä oon tiennyt vaan, että niinku Nessille ja Snessille on ollut hiire, mutta... Alright. That's cool. Strange, the clock is chiming. Kello kolahjaa. Hei, by the way, kellotorni. Nyt voidaan peli lopettaa, me saatiin tietää jo, että kellotorni olikin täällä. Ja ihan by the way, mä luin jotakin ihmeen Englannin lordeista kertovaa kirjaa, ja sitten tää on yhtäkkiä silleen, että sain vihjeen saksimiehestä. Se vaan niinku explicitly mainitaan siellä silleen, että ja sitten saksimies tuli ja tappoi kaikki. On muuten uskomattoman vaarallinen systeemi tää. Voitteko arvata, mitä tapahtui? Splooge. Ihan vittu brutaali pleikkari 1 pelissä.
Sitten tää kompastuu tohon kettinkin. Ei kompastunut kettinkin. Mitä? Tässä pelissä tapahtuu asioita, mitä ei ole koskaan tapahtunut aikaisemmin. Viimeksi se juttu oli, että tää kompastuu tohon kettinkin ja toi saksimies niinku vaan tulee sieltä silleen rape. Hei hei hei, tää oli jotain, millä mä pystyn heittämään sitä. Kuka suunnitteli tämän? Siis tän pelin vai te... vai sen aukon vai? Minkä näistä kaikista asioista? Oh boy! Mene ulos! En voinutkaan ottaa tuota lamppua tuosta. Viimeksi voin, nyt en voinut. Ja nyt mun ainut pakokeino on yläkertaa. Ja tuota... yläkerrassa olen vähän niinkun fucked. Hieno luukku. Jaa, joo, just se. Niin, silleen niinkun... why? Miksi se on siellä? Tässä on vaan tämmönen luukku, mistä sä voit katsoa pihalle ja todennäköisesti kuolet. Have fun. Miksi se saksimies muuten taitaa olla kadonnut, kun mä vaan tanolla? Please, oo kadonnut. Oh boy. Olen fuckeded. Hei hei, saksimies. Ei se edes tuu tänne näin, mä vedän sua dunkkuun. Mä vedän sua niin lujaa turpaa. Tänne näin. No tänne näin sekin pieni paskiaine. Vedän sua turpaa. Come here, you fucking piece of shit! Se potkasi sitä munille! Juokse, Helen, juokse! Kuitenkin siinä oli varoitus, älä tunke päätäsi ulos X-kellon aikaan. Intense musiikki is intense. Ai voi. Mennään sen Schwittuun täältä. Muuten ihan vitsun asiallinen varoitus vaan siinä niinku, että älä tunke päätäsi ulos juuri nyt. Kuten tuo nainen tuki pääsee tuohon vitun hyllyyn. Ai. Tässä pelissä on kyllä silti sellaisia hetkiä, mitkä saavut pitämään tästä. En mä tätä ihan täysin vihaa. Myönnettäköön. Tää on ihan hassu peli. Tässä on hassuja juttuja. By the way, muuten mun ikkuna on auki, mun naapurit varmaan ihmettelee, mikä vittu tätä tyyppiä vaivaa. Tää mulla on ihan surefire piilopaikka. Mä voin tulla tänne niinku 200 000 kertaa. Tässä alkaa tää sydämen tykytys ja se saksi urpo ei koskaan löydä mua täältä. Elikkä periaatteessa mä oon ihan niinkun invincible, tässä ei periaatteessa voi kuolla tässä Helenin pelissä. Tulee vaan joka ikinen kerta tänne ja hengaa tää hyllyn alle ja that's it. You are safe? Yes. Very safe. Ei, älä mene ulos täältä vielä. Älä mene ulos vielä. Sun täytyy käydä tää huonees. Helen, älä tee tota. Helen nyt vittu. Ei ihan oikeesti, mutta täytyy päästä käymään tuo. Kiitos. Wait, what? You should check out Ragtime Pro, kinda nice. Yeah. Kiitti tuosta. Se auttoi. Yeah, I don't like fucking advertisements on my channel, man. Please don't do that. Time outtasiks vai bännäsiks? I hope it is networked to the outside. Voiko se sitten niinku Facebookata itses pihalle täällä? Eihän oikeesti Facebook tai jotain. Mitä käytettiin 96? Koska tää vielä ilmestyi? 96? Taisi olla. Muistankohan mennyt ihan oikein. Voi vittu, kun mä nyt haluaisin vaan mennä tänne huoneeseen. Eikö sä voi mennä? Kiitos. Kaikille penniä vaan, joo. Banaanivasara laulaa. Harmi kun Clock Tower ei oo PS Store. Se on kyllä aika... siellä on muutamia sellaisia pelejä, mitkä siellä pitäisi todellakin olla, mutta niitä ei ole. Ja sitten se on jotakin ihan uskomatonta kakkaa, mitä kukaan ei halua pelata. There is nothing that seems useful.
Pennit lähtis nyt halvalla. Joo, siitä vaan tarjoamaan. Kyllä siellä niinku, siellä pasifisti pistää penniä tulemaan ja tulta munille ja turpaa ja mitä kaikkea. Kaikkea löytyy. Sitten kun mä yritän lähteä tältä pois, niin... Edvard! Hei! Hei! Edvard, miksi et ollut tässä huoneessa? Edvard, sun kuuluu olla tässä huoneessa. Sun kuuluu olla tässä huoneessa, että mä voin pistää tämän pelin menemään eteenpäin. Edvard, nyt vittu, tuu pois sieltä tuolin alta. Tämä lyö sua. Niinku se orpokodis. Mitä vittua? Miksi tää peli nyt tekee tämmösiä asioita, että se on vaan silleen, että hehehehehehehe, asiat eivät tapahdukaan niin kuin luulisit. Mä ymmärrän sen, että minkä tekee tätä peliä ei speedrunata. Toisaalta se on kyllä ihan ymmärrettävää monella muullakin tavalla, mutta tässä on yksi niistä syistä. Mä haluan vaan tehdä tämän. Mä tiedän, että tää niinku menee vituiksi, mutta mä haluan vaan tehdä tämän. Mä niinku toi vaan hengaa tämän vitun hyllyn takana silleen. Tämän takia tunkin tämän naisen naaman tänne hyllyyn. Mua! Minä olen saksimies. Noniin Helen, mepäs tonne piiloon. Ainut huono puoli tässä piilopaikassa on vaan se, että tässä kestää aika kauan, että tää animaatio menee pois. Which I guess is fine, koska... Tai se ei voi kuolla. Mikähän Twitchillekin oikeesti on tapahtunut? Mä en tiedä, miksi mä olin hiljaa. Tai siis, mä tiedän, miksi mä olin hiljaa, mutta siis niinkun... Mä luin chattia, mutta mä en tiedä, miksi mä luin chattia, kun mä oon lukenut noin viestit niin jo 3 kertaa tässä. Saksimies ei vaan pääse sitä portista. Niin, mut kun se on niin lyhyt, että se pääsis kävelee sen portin ali. Voi ottaako ne sakset siihen porttiin silleen, että... En pääse tästä! Ei! Äiti! Auta! Doesn't seem possible. There were so many people here a moment ago. Miten niin tää oli niin paljon ihmisiä? Tää oli niinku literally toi fucking Emma, joka on nyt kuolleena tuo alla. Tää oli Edvard, jonka olinpaikasta mulla ei oo enää vittuakaan tietoakaan, koska tää peli päätti, että se ei oo siellä, missä se yleensä on. Sitten tää oli Sullivan. Ja, niin. Helen? Edvardin ääni kuuluu yläkerrasta. He can't still be here. Nyt tulee se kohta, kun tää kompastuu siihen kettiinkin. Okei, ehkä se Edvard ilmestyy sitten sinne alakerran huoneeseen vasta sen jälkeen, kun mä oon seurannut sen ääntä tänne, vaikka se ei edes ole täällä! Täällä ei ole ketään muuta kuin saksimies. Janne! Morjesta! Miten menee? Onko baby jo nukkumassa? Oh no, kettikin käy päälle. Rämpytä sitä neliöä! Rämpytä sitä niin saatanasti! Hei hei. Hei hei, saksimies. Heippa hei, kapteeni Sushi. Miten ihmisten illat on mennyt näin maanantaina? No boy. Arvakkaa mihinkä mä nymmeen. Ette vissiin osaa arvata. Ei. Ette oo oikees. Jos luulette, että mä menen sinne, mihinkä te luulette mun menevän, niin no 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 no. Olitte varmaan, että mä yritin mennä sinne kirjahyllyjen väliin. Mä menenkin tänne. Mä oon tosi pahoillani mun... Mä sain jonkinnäköisen aivoverenvuodon äsken, mä... Sori. Nukuin viime yönä 4 tuntia. Ja oli koulussa vähän zombi. Olo. Zombi olo. Mä toi olosana meni mun chattyssäni tonne nurkkaan, niin mä en... Vähän zombi olo, joo, mä voin kuvitella.
kai sitten oli vielä niinku joku 3 kokeet ja kaikki meni silleen niinku epämääräisessä udussa viikkoa myöhemmin. What have I done? Aivoinfarkti. Juu, just sellainen. Just sellainen mulle tuli. Ei, Helen, älä nyt lähde siltä pois, kun sun pitää mennä tänne ennen kuin Edward on täällä. Helen, Helen, mä tiedän mitä mä teen, sun täytyy kuunnella mua. You must listen to me. Listen to me, woman. I know what I'm doing. Go here, Helen. Go here. Because this is where Edward will be. Tuoli liikkui. Oi hei. No niin, Edward. Mitä sulla menee? Edward! Edward! Päädä sieltä, Edward! Niin, ei rolla sitten peseytynyt tänään. Joo, ei, mä meen vissiin Kankaanpäähän huomenna pesee sen. Kankaanpäähän sitten pesemään sen, niin noin. Se oli tosiaan, mä sain vanteet pestyä, niin... Tarinaa ihmisille, mun piti pestä auto tänään. En vissiin pessy, kun menin toiselle paikkakunnalle, missä on... Älkää kysykö. Pesu, paikka, missä mä pesen autoni, hajos hana, kun sai vanteet pestyä, joten se vähän kusahti siihen se homma. Ei ollut kokeita, mutta onneksi... Ei ollut kokeita onneksi, mutta meni 7 tuntia kattelemaan sormia. Eikö se ole niinku just best of times? Kattellaan vaan niinku käsiä ja silleen wow. Käännellä niitä niinku siinä yhdessä South Park-jaksossa. Jimmy tietää, mistä mä puhun. Se ihmeen jakso, missä ne etsi sitä fucking sarjamurhaajaa, jossa Rova Crabtree kuoli ja... Ei oo siis Neiti Crabtree kuoli ja Sit se sarjamurhaaja leikkasi naisten kasvoista silmät irti lehtileikkeisiä. Sitten ne poliisit... Poliisilla on kauheat tutkimukset meneillään ja sitten ne tajuaakin sen, että oh my god, käden voi kääntää toisinpäin, hän onkin murhaaja. Se oli ihan vituiva jakso. Edward tunki pääsi tähän kirjahyllyyn. Edward, voi vittu. Mutta Edward tekee niin kuin Edwardille on käsketty. Edward on graniittiorpokodissa. Nimi implies something. Se on niin kuin... Se ei uskalla sanoa vastaan, kun sille sanoo, että se pää tungetaan kirjahyllyyn, niin se pää Juman kautta tungetaan sinne kirjahyllyyn. Noin. Mistäs mä löytäisin avaami? Olisiko se tää? Jee. Se menee tänne mun inventoryyn. Vai meneekö? Oh, niin joo. Vaikka mulla on inventory, niin nämä avaimet ei mene sinne inventoryyn, jos mä löydän ne siinä huoneessa, missä mun pitää ne käyttää. Se on vähän hämmentävä systeemi. Mitäs leffoja oot varannut Halloweeniksi? No mulla on toi Uija tuossa. Sitten mä en tiedä, haluuks Pete kattella sen VHS2 uudelleen, kun se on nähnyt sen, mutta se on yksi. Sitten olisi... noin. Mulla on, sä tiedät, mulla on ihan vitusti leffoja. Yksi hyvä olisi ainakin toi House of the Dead, Uwe Bollin elokuva. Niin paska, että silloin se on varmasti hyvä kauhuleffa. Sullivan on käynyt täällä huoneessa usein. Didn't there used to be an aquarium here? Eikö tää ollut akvaario? No niin. Siinä on aika vitu massiivinen akvaario, että hyvä päättelyä, Helen. Se myös pitää ääntä jostain syystä. Pulisee ja pälisee. Puli. Ah, chatti, viestiä tullut paljon. On muuten kirkkaan sininen valo tässä. Fucking... akvaario. Se on muuten paskahuone. Tuo lamppu katos, mutta se ei vissiin oikeesti ole lamppu. Koska täällä ei ole katkaisijaa. Täällä huoneen, joka on joku fucking... Niin kun joku arkeologisten esineiden huone, niin ainut valo täällä on toi akvaario. Vähän köyhää. Niin, mitäs täällä on kirjoiteltu? Sitten kun pääsin kotiin, niin tuijotin tunnin matikatehtäviä silleen, mitä mä näilläkin hyödyn. Joo, welcome to my life, se on ihan tuttua elämää, kamalaa. Hitto kun Lifelinea ei ole julkaistu Euroopassa, se on survival horror adventure PS2, jossa pelihahmoa ohjataan mikrofonilla. Wow, kuulostaa aika. Voisi katsoa Nightmare on Elm Streetit, joo.
Joo, mulla on kyllä... Mulla on se koko collection, missä on ne kaikki. Yhdessä boksissa. Jos siellä onkin mamelukkikala. Pitäis saada se mamelukkikala biisi soimaan tähän. Se rave remix. Helvetin iso akvaario. Niin! Helvetin iso akvaario, eikä tää edes oo kaloja. What is this thing? What is this bullshit? Tässä pöydällä muuten on miekka. Tää vaan päättää, että en ota sitä. Ja sitten kun mä menen tänne näin, niin saksimies vähän esittelee itteensä. Ei mitä? Hei, saksimies. Se kuuluu olla tää. How were all those giant stone statues carried in here? Noniin, me tonne noin. Oh, hei. Hei, tossa on muuten se patsas! Oh my god! Give me the patsas. Siksi kun saksimies ei ole nyt tässä huoneessa, kun täällä on patsas. Ja mitä mä saan ton patsaan? Tuossa, se on, siis toi... Epämääräinen violetti kivi tuossa noin on se patsas, mitä varten mä tulin tänne. Give me the fucking patsas! Mikä vittu tämä on? The statue is together with the other artifacts. Thank goodness, there it is. Nyt sulla on patsas. Koska mulla on nyt se, mitä varten mä tulin tänne, niin täytyy löytää tie ulos. Mikä vittu tämä on? Tämä on niinku maailman demonisin patsas. Hukuta saksimies akvaarion. Se on niin lyhyt, että ei pääsis kiipeämään sieltä ulos. True. Mamelukki koukussa. Voi hiivatti! Mikä tän Clock Towerin idea on? Tää on kakkonen, joten... Pikaisesti ykkösen story selitettynä Jennifer ja muut orvot meni jostain syystä, jota mä en oikein muista. Olisiko ne mennyt niinku johonkin luokkaretkelle tai jotakin johonkin keskellä metsää olevaan kartanoon. Ja sitten siellä kartanossa meni kaikki vituiksi, kun sinne tuli sellainen saksimies, joka tappoi kaikki paitsi Jenniferin. Ja sitten tämä jatkuu suoraan siitä muutamia viikkoja myöhemmin, kun Jennifer on selvinnyt hengissä sieltä mehtästä ja... Saksimies oli oletettavasti kuollut, mutta tan, saksimies ei ollutkaan kuollut. Ja nyt Jenniferin elämä on vitusta, koska saksimies on taas täällä. Tämä ei ole Jennifer, tämä on Helen. Helen on Jenniferin huoltaja, koska Jennifer oli orpo. Ja kaikki muut orvot, mukaan lukien sen orpokodin johtaja, villeltiin hengiltä. Poliisit. Foppa tulee, ei... Pakenen ikkunasta. Sullivanilla oli kova kiire tunkea päänsä kellosta ulos, niin kalatudot ruokkia. Ai voi. Voi Sullivan. Sillä on ollut, se on niinku kaikki aika mennyt siihen, että se on vaan kurkistellut sieltä luukusta pihalle. Katsokaa minua. Minä olen täällä kurkialla. Kalat tekee kuolemaa. Mamelukit karkaa. Ai saakeli. Mä olen pahoillani, jos teidän korviin ottaa nämä äänet, koska ne ottaa ainakin mun korviin. Foppa kuumutus. Ja se Jennifer ja muut adoptoitu sinne jonnekin kartanoon metsässä. Oliko se niin? No se sitten on tosi pitkä aika, kun mä oon pelannut sitä peliä. Näette Let's Play mun YouTube-kanavalta. Seamless advertisement. Koska mä uppasin YouTubeen mun... Snesh Clock Tower läpipeluni. Ja tuota. Olikseni, koska niiden ainakin se orpokodin johtaja tai joku nainen muuten oli siellä mukana. Miksi ne adoptoitiin niin monta orpoa, yritin kysyä. Muistaakseni ne adoptoitiin? Okei. Okay. Okei. Okay. Miksi mä toistin ton niin monta kertaa, mä en tiedä. Mut joo, siis mä... Okay. Mut anyway, kaikki meni joka tapauksessa vituiksi ja Jennifer jäi sitten vissiin adoptoitukaan, kun kaikki kuoli. Se oli ihan hauska peli. Mä tykkäsin tosi paljon sitä ekasta Clock Towerista. Primitiivinen kopiokone. Tommosia ne on nykyäänkin. Ja tää on vuodelta 96. Mikään ei ole muuttunut. Tää oli budjettiongelmia selkeästi. Ihan niin kuin yliopistollakin. Yhäkin budjettiongelmat... Kouluilla ja kirjastoissa ei mikään uusi juttu. Mitäs Smash? Mitäs tässä näin? Ei sen kummempaa. Kunhan nyt päätin, että alan pitää striimiviikkoa, kun mä vaihdoin internet-yhteyttäni. Ja mä ajattelin, että mä nyt kokeilen
kokeilen tuota. Miten tää netti kestää? Kestää. Striimailua, täytyy kokeilla striimata huomenna jotakin vähän vaativampaa. Katso, jos joku päivä pelaisi kaverin kanssa Datesetaa tai jotakin. Saas nähdä. Ainakaan frameja ei ole tippunut yhtään, tosin sekin olisi, siitäkin mä syyttäisin OBS, joten whatever. Ah, mutta tältä pitäisi löytyä... Hei, otapas se nyt sieltä. Voi juman kautta. Tässä huoneessa piti olla toi ruuvimeisseli. Mitä mulla on triggeröimättä niin, että mä saisin sen ruuvimeisselin täältä? Vai onks mulla se jo? Hei. Tota noin. What have I not triggered? Mun mielestä se muija adoptoi ne, jotta se saksimies ja sen broidi pysyisi ikuisesti hengissä tappamalla ne muksut tai jotain. Wow! Mä en todellakaan muista, että siinä tarinassa olisi tapahtunut. Mä muistan vaan sen jättiläs demonin vauvaa sieltä pelin lopusta. Joka oli sinänsä ihan hupaisa hetki mun elämässäni. Pelaa Minecraftia, juhu. En ole koskaan pelannut. True story, en ihan oikeesti ole koskaan pelannut. Joten en! En ole pelaamassa Minecraftia, vittu! Tommosia leidottele tänne näin. Bänniä saman tien! Älä ihan oikeesti bännä. Joo niin, nyt kun sä itseasiassa... Aha, okei. Okay. Thunder lähtee. Joo, niin mä tiedän, että se demoni vauva oli sen broidi, mutta se oli vähän niinku, what the fuck? Tykkäät kummin. Mut joo, kiitos Thunder, kiitos kun olit paikalla ja tuota. Pidä hauskaa Sesseri-striimissä. Mäkin ehkä saavuu sinne joskus. Sitten kun mä saan tän chapterin loppuun. Katso, jos tää peli vaan kusee alleensa taas kerran. Mut joo, kiitos vaan kun kävit ja nähdään seuraavan kerran. Mä en tiedä minkä takia mä tein tämmösen moikkausliikkeen mun kädelläni, koska sä varmaan näit sen webcamia kun käytän. Banaania poskeen. Täällä on monta encyclopediaa. Oh, nois. Okei, okay, tuota noin. Mistäs nyt repästään... Ruuvimeisseli. Älä mieti sitä kaksimielisesti. Kaikki pitää ajatella kaksimielisesti. Eihän elämässä muuten ole mitään hauskaa. Ei kun jumalauta, pitääkö mun oikeesti hiplata tätä näin, että tää tajuaa, että se tarvitsee sen ruuvimeisselin. No niin, mä voin lähteä pois. Joo. On. Edvard on pieni. Haukutaan sitä lisää sitten, kun saadaan tota ruuvimeisseli käteen. Mene siitä ovesta. Lyö se ovi kiinni. Ei sinne suuntaan, tänne. Aa, botteja! Buttons! Buttechs! Bachs! Voi persetti. Nytkös sitten se triggeröityy? Siis se on joskus peleissä... Vähän outoa, että sä voit niinku, sä vaan oot silleen jossain adventure-pelissä, että wow, mä löysin pumpulipuikkoja, nää varmasti tulee tarpeeseen, että sä vaan tunget ne taskus. Joo, se on vähän outoa, mutta sekin on vähän ärsyttävää, että kun sä tiedät, mitä sun pitää hakea, niin sit sun täytyy kuitenkin triggeröidä se hakeminen, koska se on flagätty silleen, että sä et voi hakea sitä ennen kuin sä oot tehnyt joku toisen jutun. Ai. Noniin, hyvä, nyt mä voin lähteä pois täältä. Bottien vallalla. Mä en oikein tiedä, että mitä ihmettä Twitchillä on tapahtunut, koska viime aikoina botteja on tullut ihan vitusti. Ainakin Setseri-striimeissä on ollut ihan järkyttävät bottimäärät melko paljon viime aikoina. Mun lauseeni, se vaan niinku kuoli. Se vaan niinku koki sen tuskallisen kuoleman. Se on oksensi omat suolensa pihalle. Tuli pitkän matkaa. Jos siellä on jotain uusia katsojia, niin terve, ja pahoittele mun juttuja, mutta tällaisia nää on. Voitte poistua nyt. Älkeähän oikeesti mä olen niin yksinäinen.
Munkin striimissä oli eilen ihan perkeleesti botteja. Joo. Siis mä en tajua, että mitä vittua Twitchissä tapahtuu nykyaikana. Eikö niillä ole niinku mitään kunnollista fucking niinku bottien hävityssysteemiä? Miten ne botit on löytänyt itse tänne? Mitä tää niinku tapahtuu? Pitäisikö tää niinku olla joku tarkemmat... Tule pois sieltä ja tule tänne. Pitäisikö tää olla niinku joku tarkemmat keinot aktivoida toi akkoonti tai jotain muuta vastaavaa. Noniin, Edward pääsi pihalle. Sitten se luultavasti on hälyttänyt ne poliisi paikalle. Tai siis ne poliisit oli jo paikalla, mutta se on luultavasti sanonut niille, että hei, siellä on vielä Helen siellä sisällä, menkää pelastamaan hänet. Ja sitten Helen on silleen, auttakaa minua, minä on damsel in distress, minä on pulassa ja minä on nainen. Sitten ne poliisit on silleen, me olemme vahvoja miehiä tuonne meidän kotiimme. Oi saatana, pullon koska karkaa. Teach, hang in there. Tää ääninäyttely on ihan huikeeta. Tallenna data, kyllä. Haluaisin tallentaa datan, kiitos vain. Pistetään data kakkoseen, se on ihan hyvä paikka.